Terve vaan kaikille ja hyvää viikonloppua perjantaita. Itsellä ei ole tässä nyt kovin hääviä ollut tämä koko viikkokaan tässä. Ja mulla oli tosiaan se Par Vancouverin keikka, niin se oli tosi hyvä keikka. Hieno meininki oli siinä ja mulla ei ollut vielä mitään silloin oireita eikä mitään, niin yhtäkkiä seuraavana päivänä sunnuntaina niin 39 kuumetta heti ja se kesti ainakin 3 päivää tuossa maanantai ja tiistai. Varmaan herkästi keskiviikollekin, niin melkein 4 päivää 39 asti kuumetta ja sitten vielä seuraavan päivänä niin oli 38 paikkeilla ja sitten se putosi sitten siitä sitten ihan niin kuin normaaliksi, niin sitten mä tein tuolla tallihommia tuolla niin mä oon koittanut luoda noita hevosen karsinoitakin silti tässä, vaikka on ollut kipiänä parina kertanakin tuossa niin se nosti uudestaan kuumeen. Ne eilen oli vielä yhtäkkiä illalla 37 ja 8 ja yöllä oli nyt tänä viime yönä niin 38 ja 2. Nyt tällä hetkellä varmaan ei ole nyt kuumetta, mutta en tiedä, nouseeko taas kuume sitten nyt illaksi, että minä vituuksi tämä viikonloppukin. No joo, tosiaan vappukin meni ihan vituuksi tuossa sairastais, että harmitti kyllä vapun aattokin. Oli komia elämä silloin jo vapun aattonakin tuossa, nyt vappupäivä oli tosi komia ilma ja sairastaa ja ei ole tullut kuppia otettua pisaraakaan. Ei mitään tullut muuta juotua, mutta kuin parahottia tuossa purana 600 on vetänyt tässä monta päivää. Joka päivä purana 600 sen vetänyt tuossa, että se on vähän laskenut kuumetta tuossa, mutta nyt on taas jo ihan hyvä olo tässä niin kuin tällä hetkellä, mutta ei ole ollut häävi homma kyllä, että ihan paskaksi meni koko vappu, että olisi ollut kiva olla ihan viettää vappua ja pilettää siinä ja vähän vaikka lonkeroakin vähän ottaa siinä, mutta ei tullut mitään. Rankka tauti ollut, mahdollisesti voi olla, että tämä on influenssaa ollut tämä tauti, mitä on, tai avoin teki 2 kertaa koronatestin, niin ei ollut, mutta sairastui ennemmin kuin minä, niin se voi olla, että mulle tuli se tauti sitten tuossa, että vittumainen tauti, en tiedä mikä tämä homma on, että koko ajan nostaa kuumeen uudestaan ja tavallaan räkätauti on ollut tuossa sitten lisäksi vielä tullut ja mennyt tuonne saa yskiä keuhkoihinkin tuo homma, että lääkärissä en ole käynyt, mutta ja taksia en ole ajanut tosiaan edes muista, koska on ajanut viime viikolla on ajanut muistaakseni silloin Seinäjoen kyydin ajoon tuossa ja en viitti lähteä tartuttamaan asiakkaita, että parempi olla pois ratista silloin, vaikka kyyttiä nyt voisi tullakin jo, jotakin kyyttiä tuossa tarjottiin en lähde ajamaan puolikuntoisena, että kyytitilauksia nyt on mukavasti tullut jo näitä tutun taksikyyttiä. Nyt tälle toukokuullekin on tullut ihan kivasti mulle tilauksia, että kiitos vaan siitä, että uusiakin asiakkaita on nyt tullut. Tutun taksihommia saa ajalla. Ja ei tässä mitään ihmeempää. Kiitos kaikille. Nyt on 800 tilaajaa kasassa. Vielä 200 tilaajaa rynnitään vielä sen, niin päästäisiin tekemään nyt niitä live-hommia. Mäkään on live-hommaa tehnyt vielä kertaakaan. Niin. Voisi ruveta tekemään kännykkäliveäkin jostakin tuolta GoPron kautta. Ei mitään heiluvaa kuvaa, ihan hyvää videokuvaa on tulossa. Mutta ei mitään. Tästä itse meikäläinen yrittää parannella tässä ja tänään varmaan grillaillaan tuossa vähän, koitetaan grillikauttakin avata tässä. No niin, tästä se lähtee.
grillikausi avataan tälläkin kesää. 3. päivä toukokuuta tänään ja se on perjantai. No niin, hei lampit. Lampit on keritty tänään ja suorikatkin leikattu. On tehty oikein vuosi tänään keväthuolto. Päässyt parturiin ja manikyyri, vai miksi se sanotaan kynsien leikkauksia. Niin. Niin. Katsotaan mikä on kunto tässä illalla viikonlopun aikana, että maanantaina olisi meikäläisen syntymäpäivä tuossa. Että niin siihenkin on tilattu jo kyyti, Seinäjoellekin kyyti. Töitä riittää syntymäpäivänäkin. Ja, mutta ei siinä mitään. Nyt on julkaistu Kun sun ajattelen kappalekin Spotifyhin tossa ja nyt se on siellä kuunneltavissa ja samoin kaikilla muillakin suoratoista palveluilla ja niin päästä sieltä kuuntelemaan YouTubestakin ja näin mun aihekanavalta. Se on ihan Vesa Ollimekin nimellä. sinne kerääntyy kaikki mun julkaisut sinne. Siellä ei ole vissiin kuin 52 tilaajaa tällä hetkellä, mutta sieltä pääsee kuuntelemaan sitten kappaleita. Ja nyt mä tosiaan, nyt tullut kiirekin pian julkaisettua, kun kevät hiipii hiljaa luoksemme. Nyt alkaa olla pikkuhiljaa jo kesä, että saa pian sanotusta muuttaa kesäksi. Kesä hiipii hiljaa luoksemme. No, ei mitään, katsotaan näillä mennään. Ei mitään muuta kuin hyvää viikonlopun jatkoa kaikille ja kiitos kaikille tilaajille tähän asti ja uusillekin tilaajille, että olisi kiva homma, jos otetaan klikkaa Taksiveskun kanavan tilaukseen ja se ei maksa mitään ja se auttaa vaan niin kuin mua pääsemään kohti 1000 tilaajaa ja että se on sillä lailla tärkeä apu ja tuki, että jos haluatte tukea meikäläisen kanavaa, niin ja voi tietysti tykkäyksiäkin laittaa. Mä en tiedä näistä tykkäyksistä, kun moni keskiö laittaa tykkäyksiä ja näitä, ja tietysti saa jakaakin kanavaa ja tykätä, että ei mitään. Hyvää viikonloppua kaikille. Se on moro.